Maatalousneuvosto Luxemburgissa on sitten takana päin. Kokous alkoi eilen aamuna kello 9 ja päättyi tänään aamuna kello 06.15. Suomen vakava satotilanne on nyt komission tiedossa. Kävimme asiasta hyvän keskustelun komissaari Hoganin kanssa. Tulemme toimittamaan lisätietoa tilanteen vakavuudesta Brysseliin. Neuvosto päätti myös Itämeren kalastuskiintiöistä ensi vuodelle. Suomi äänesti komission esitystä vastaan, koska silakan kalastuskiintiöistä vähennys olisi suurempi kuin pohjana ollut tieteellinen neuvo. Muilta osin kiintiöt ovat Suomen kantojen mukaiset. Esimerkiksi lohen kalastuskiintiöitä pienennetään 5%. Lisäksi kävin kokouksen välissä keskustelun afrikkalaisesta sikarutosta komissaari Andriukaitisen kanssa. Suomi on tehostamassa entisestään toimiaan afrikkalaisen sikaruton torjumiseksi. Asia on Suomelle erittäin tärkeä ja siksi hallitus on päättänyt kohdentaa lisävaroja taudin pääsyn estämiseksi rajojemme sisäpuolelle. Lisäksi esillä oli monia muitakin asioita, mutta tässä tärkeimmät.